mutta tota, tämmösiä paskamaisuuksia sattuu sitten. No niin. Pyöräsen kun linksu. Tällä juuri pääsee laskettelemaan hissuksi alhaallakin. Ei näitä nyt mikään. Täytyy laittaa joku tuttu korjaus, joka tai vaihtaa perikulle on niitä vanhoja pyöriä. No se on nyt sen enempää tästä. Tonne ne juoksee kirjastoon. Tässä on tää saavutus. Jonkun saavutus.